kohta pääsee grillaan. Nyt rillataan. Otetaan odotetta. Rilla. Niku Toro. Ja vaahtokarkki. Ei kai niitä sen. No joo. Mökki. Ja mikähän hökätys tää on. Pasi syö vielä vaahtokarkkeja. Ei kai sentään. Kyllä. Se voi olla, että ne hukkuu ne vaahtokarkit tässä. Ainakin nuotio toimii, että nyt rillat käännetään vähän ja silleen sopivan mustaksi. Ja vaahtokarkit unohdetaan. Eikö unohdeta? Täällä on ihan kivan näköistä. Rauhallista ja hiljasta. Ei täällä juhannuksena kai hirveästi väkeä. Vesistö on ihan tuollainen tyyni. Yläilmojen kautta. Yläilman kautta. Joo, kohta pitäisi telttaa kasata, jos paikka löytyy. En tiedä, uskaltaako uimaan mennä ollenkaan. Yöllä. Yöä uinnille puolelta. Tämmönen juhannus tällä kertaa.